Moikka kaikki Seiskan lukijat, me ollaan Pipsa ja Merituuli. Hei! Me tehdään teille kesäisiä leipäreseptejä tänään, eli me tehdään tämmönen fatush-salaatti, joka on tosi sellainen Lähi-idän perusruokasalaatti, mihin tulee yleensä pahdettua pitaleipää, mutta me haluttiinkin testata, että miltä se maistuisi, jos sen tekisi ruisleivän kanssa. Eli me pahdetaan grillissä ruisleipää, pyöräytetään se oliiviöljyssä, että se ei ime liikaa nestettä, ja sitten sekoitetaan se tämmöiseen tosi perussuomalaisiin makuihin, eli tomaattia, kurkkua. Kaikki ihanat kesäiset vihannekset. Mm. Ja tää on ihan loistava resepti käyttää, jos on ylimääräisiä leipäpaloja, muutama leipäpala siellä pussin pohjassa, niin silloin mä teen fatushia. Kyllä, se on just näin. Ja sit kun siellä mökillä on, kun on lähdössä vimppana päivänä miettii, että mitä tehdä, niin tää on ihan erinomainen. Sehän pyttipannusalaatti niin sanotusti, että kaikki ne kamat sinne. Pyttipannusalaatti, niin? Mä pidän tosta. Joo. Ja sitten me ollaan vielä lisätty tähän, perusreseptissä ei ole kikherneitä, mutta me haluttiin vielä kikherneitä lisätä. Että tää voisi olla periaatteessa ihan niin kuin pääruokasalaatti. Kyllä. Kyllä tällä tulee vatsa täyteen. Eli nyt meillä on täällä pohjassa on kurkkua, persiljaa, tomaattia. Revitäänkö vielä vähänkin niitä kirsikkatomaatteja lisää? Revitään. Tämän. Ja sitten tähän kannattaa myös ottaa niitä todella kypsiä tomaatteja. Ja tai sitten jos vaikka on siellä vihanneskulhossa keittiössä, löytyy vähän semmosia tomaatteja, jotka tuntuu, että no onks tää nyt liian tällainen, liian pehmonen, niin ei, tähän fatushiin ne kannattaa käyttää. Just niin. Joo. Tämä oli se meidän oma lisä tähän perinteiseen fatushiin. Ja purkkikikherneet on aivan loistavia mökillä. Kyllä. Mulla on niitä aina. Ne säilyy, ne voi jopa jättää sinne talven yli, ne pakastuu ja sulaa ja ei ne varmaan mene miksikään. Vai? En mä tiedä. Ei ne mene siitä miksikään. Yes. Sitten mitäs muuta me laitetaan sitten siihen? Sitten me laitetaan sinne vielä tätä ihanaa tuoretta minttua. Voidaanko laittaa myös vähän tilliä? Joo. Tähänkin. Kun ollaan mökillä tai rennosti kesäkokkaillaan, niin voi käyttää oikeastaan sitä yrttiä, mitä sattuu löytymään sieltä omasta viljelylaarista. Just ei tarvi olla niin sille seurata reseptiä ihan sama tarkkaan. Ja sitten me laitetaan tämän salaatin kanssa näitä ihania ruispaloja. Eli me grillataan nämä rapeeksi ja sellaisiksi vähän tummiksi tuolta reunoista. Ja sitten leikataan niistä krutonkeja, pyöräytetään ne öljyssä ja sitten laitetaan ne loput kastikkeen kanssa tuonne salaattiin. Ja ne tuo sellaista ihanaa vähän maltaista makua siihen salaattiin. Mutta toki siis, jos ei ole ruisleivän ystävä, niin sit voi laittaa ihan siis paahtoleipä, on ihan loistava. Ja jos tekee kotona, jos ei saa tuoleen grillin ääressä, niin leivän paahtimeen. Mä tein just tätä salaattia silleen, että mä laitoin leivän paahtimeen ja paahdoin ne vaan tosi tummaksi ja tuli ihan tosi tosi hyvää. Voin kuvitella. No niin. Siitä niin ruisleipää. Nämähän tulee ihan tosi nopeasti. Kyllä. Kyllä. Miten ihanaa, kun näihin tulee sitten vähän savun ja tulen ja grillin makua. Me ollaan Merituulin kanssa kumpikin tällaisia tulella grillaajia. Me ei olla kaasugrilli-ihmisiä, me halutaan niin kunnon meininki. Joo, kyllä pitää olla savu silmissä, niin ripsalit valuu. Nyt semmonen parikymmentä sekuntia per puoli. Eli nyt revitään nämä grillatut leivänpalat ja laitetaan niihin oliiviöljyä. Niin se oliiviöljy tekee niihin sen tavallaan pinnan, että ne ei ime kaikkea nesteitä tuosta salaatista. Ne pysyy sellaisena ihana rapeina siellä salaatin seassa, mikä on just se koko pointti. Mä haluaisin syödä yhden tällaisen tästä. Oi! Onpa hyvää. Sitten kun nämä leivät on revitty ja pyöräytetty tuossa öljyssä, laitetaan ne sekaisin tuonne salaattiin ja laitetaan siihen sellainen ihana sumakkikastike, mikä me ollaan tehty. Ja tämä sumakkikastike on siis kevätsipulin sitä valkoista osaa, tosi tosi ohuesti silputtuna. Sitten tässä on vähän valkosipulia, sitten sumakkia, joka on siis tällainen Lähi-idän kuivamausta, sellainen aika sitruksisen makuinen. Ja oliiviöljy, etikkaa. Noin, ja nämä sipulit pehmenee tuolla etikassa ja oliiviöljyssä, jolloin ne ei myöskään niin sellaisia kirpsakoita. Täytyy sanoa, että mä semmonen niin oikein raaka sipulisalaatissa ei ole miellyttävän ei, tuntunen. Siitä tulee kyllä vatsakipeeksi. Ja sitten tästä sumakista, kun se on tällaista ihanan liilaa, niin siitä tulee tämmönen kaunis, vähän eksoottinen väri siihen salaattiin. Tää on tietenkin ihanaa sit silleen, että antaa tän pikkasen aikaa seistää ennen tarjoulua. Että ne mautehtiin tasaantua ja se kastikehti oikein imeytyy niihin kaikkiin tomaatteihin ja kurkkuihin, niin se on tosi hyvää. Sitten tää on vielä parempaa ehkä seuraavana päivänä. Joo, eikö kyllä. Niin? Osa niistä leivistä on vielä rapsakoita ja osa on vähän pehmennyt. Niin. Se on valmis, sitten maistetaan.